No se on Teuvo taas tässä terve. Ja tervetuloa sateiseen Skotlantiin. Ja niin kuin mä viime jaksossa mainitsin, niin tuota, tuota, me ollaan jotain ostettu, mutta mie teille ihan vielä mie en näytä, että meidän pitää ensin käydä vähän tekemässä rahaa tähän, koska tota, tota, niin kuin näette tosta meidän tilisaldosta, niin se ei näytä kauhean hyvältä, niin käydäänpä myymässä vähän se omenoita, niin päässään sitten vähän plussan puolelle tässä ja joo, jotain tuli hankittua ja ei välttämättä niin halpaa, että se 400 000 mennyt rahaa, vähän yli itse asiassa ja mut nyt meillä on 12 000 litraa omenoita, niin katsotaan, jos saatais tästä nyt joku 450 tonnia tohon, niin ei näyttäisi niin synkältä. Lainaa meillä taitaa olla tarkalleen ottaen 175 000. Ja niin, ei hirveästi varmaan tätä kiinnostaa, että mitä hippoa se Teuvo nyt on mennyt taas tekemään. Teuvo yleensä tekee kaikenlaista semmoista ei niin järkevää. On se joskus järkevääkin tehnyt, mutta useimmiten se on laittanut itsensä kuseen. Voihan se olla, että nytkin ollaan kusessa. Ja mutta punaisia päin. No ei täällä kyllä ketään liiku. Mutta myyään nää täällä pois. 28 000. No mut se on parempi kuin ei mitään. Mut joo. Käyväs nyt tai eipäs käyäkään. Miepäs teinkin semmosen jutun, että nähdään kohta tuolla meidän tilalla, niin mie sitten ilmoitan teille, että miten kävi. No niin, nyt ollaan omalla tilalla ja kuten huomasitte, niin me kävin hakemaan vähän elukoita, mutta nää ei meekään tuonne navettaan, että nyt selviäkin sitten, että mitä ihmettä se Teuvo nyt on taas mennyt tekemään. Ja mennään tänne yläpihalle ja kuten huomaatte, niin Teuvo on ostanut possuja. Porsaita on paljon Teuvolla. Ja siellä onkohan Jallu ja Tuula tuolla. Saattaapi olla, en tiedä. Aika vakavan näköisiä on, että noi on varmaan kaikki jotain Jallun sukulaisia. Mutta joo, myö ostettiin sikala. Rakennettiin tänne sikala ja tää koki nyt melkoisen muodonmuutoksen tää koko yläpiha, että meillä on tämmönen sikala, mihin mahtuu 420 sikaa. Näillä on täällä hyvät oltavat, tulee olemaan vettä ja ruokaa ja no ei niillä kyllä vielä oo. Ja sitten vähän maisemoitiin tätä ja sitten tänne perälle laitettiin tällaiset muutamat katokset, mihin saadaan sitten ruuat laitettua niille tonne säilöön, kun meillä se siilotila on vähän heikko. Ja sitten vähän muutakin modifioitiin, ostettiin tänne tämmönen. Meillä tulee vähän se tavaralle nyt pikkasen niinku tilan puutetta, niin ostettiin tämmönen pieni halli tähän. Tää sopii mun mielestä tähän sahan viereen aika nätisti tää tämmönen pieni varasto, missä voi säilyttää koneita tai sitten kurottajaa ja sitten täällä on täällä on jonkunlainen toimistorakennus ja sen semmoista, mutta tämmönen tuli hommattua. Vähän se jäi tätä
ruohopeltoa vielä. Että ei siitä nyt niin hirveästi mennyt, ehkä 1/3 tuosta pellosta. Ja mut joo, käydään laittamassa nuo possut tuonne possulaan, että katsotaan kuinka iloisia ne on, kun pääsee meillä. Siinä on niillä lantakasa ja mihinköhän, missäköhän täällä on se possutrikkeri? No siinähän se oli. Miten se löytyikin no helposti? 18 näitä isoja possuja. Ja sit mä mietin semmoista, että kun sammutetaan sitä rakkinen hetkeksi. Kun täällä on nyt porsaat, näille pitää hakea ruokaa. Ja sitten haetaan vielä toinen lasti niitä 18 niitä pienempiä porsaita. Mä mietin sellaista, että vois melkein sopia silleen, että joka päivä minä hakisin yhden lastin possuja. Niin sehän tarkoittaa sitä, että sitten jossain vaiheessa niin minun pitäisi myyä joka päivä myös 1 lasti possuja. Niin meillä on sellaista säännöllistä tuloa ja meidän possumäärä niin kuin pysyisi semmoisena sopivana. Et minä ajattelin, että voisi tehdä sen siihen asti ennen kuin tulee ensimmäiset possut, mitkä nämä nyt tuli, niin et kun nämä alkaa poikimaan, niin sit siihen mennessä niin siihen asti olisi joka päivä 1 lastin possuja, että tänään 2 ja huomenna 1 ja sitten seuraavana päivänä taas 1 tai kuukautena. Ja katsottaisiin, että missä vaiheessa me ollaan sitten esimerkiksi puolen vuoden päästä, että kun me ollaan ajettu tänne, että olisi sitten 200 possua. Ja sitten kun ne rupeaa poikimaan, niin katsotaan vähän, että katsotaan kuinka pystytään maksimoimaan tää possutila sitten, että tuolla on muuten hemmetti jäänyt portti auki. Nohan possut pääsee karkuun tuolta. Pistetään täältä tää ovi kiinni. Noin. Ja joo. Et semmoista. Teuvo on nyt possuvarmari. Ja Teuvollahan oli possuja myös silloin Jokihaarassa. En tiedä miten niille on käynyt. Vai luoja tietää. Ja joo. Ajetaan tää itse asiassa voitais tää peruuttaa tuonne. Ja sitten käydä meidän pitäisi hommata noille nyt ruokaa. Ja olkea. Niin me voitais jättää tää muuten tähän. Ja olkea me on varmaan. Mä en tiedä, että pystytäänkö me paaleilla sen laittamaan, mutta ainakin sitten jos ei muuten, niin otetaan tuolla apekärryllä saadaan sitten olkea noille possuille, mutta käydään hakemassa toi kauha ja katsotaan, kun meillä on meidän siellä katoksessa, missä nyt ei mitään säilytetä, mihin me saadaan sitten myöhemmin meidän raktorit, niin siellähän on sitä viljaa. Et me on varmaan nyt sit meidän raktorit niin laitetaan tähän, mut nyt me voitais käydä raapia noi. Onks tää? Ei tää ei oo tän kauha. Kun meillä on näitä kauhakoneita niin paljon. Mut mihin me on jättänyt kauha? Nyt Teuvolla on dementia. Täällähän se on. Mä ajattelinkin, että kyllähän se täällä on. Voitais muuten samalla katsoa, että onko tuonne tullut lantaa. No onhan sinne tullut lantaa. Otetaan lannat pois ja sitten käydään viemässä noille possuille sitten ruokaa.
täältähän on tullut aika paljon lantaa. Sen huomaa heti, kun on parikymmentä lehmää enemmän, niin nää tuottaa huomattavasti enemmän lantaa. Kohta meillä on varmaan lantakasat ihan täynnä paskaa. Teuvo saattaa hukkua tähän lehmä- ja possun kakkaan. Ihan niinku jokihaarassa, niin sitä rupes oleen sit niin paljon, ettei melkein meinaisi sanoa, että lantaa on niin paljon, ettei paskalle taivu, mutta noin, vielä tulee yksi kuormallinen. Tämähän ei ole ehkä kauhean järkevää tällä samalla kauhalla sitten noita noukkia, noita ruokia noille possuille, mutta ei se niin. Ne on possuja, ne syö mitä vaan. Vaikka lehmän kakkaa. Ja muuten, vielä tsekkasin muuten sen nää. Niin se ei... Hetkinen. Niin niille ei oo vettä. No ei mitään, unohtakaa mitä sanoin. Meidän pitää viedä niille vettä. Vielä sä meinasin sanoa, että sillä ei ole mitään merkitystä, että onks niillä ruokaa, mutta kyllä niillä aika paljon merkitystä on ainakin tuolla vedellä. Mutta mitä minä katsoin, niin se ei nostanut ainakaan sitä niiden prosenttia, kun niillä laittoi TMR, niin pistetään tuosta portit kiinni. Noin. No sitten otetaan sieltä ensin katsotaan mitä kaikkea meillä siellä on. Täällä meillä oli... Oliko meillä täällä vehnää ja ohraa? Joo, vehnää ja ohraa ihan riittävästi. Ja sitten mitäs meillä oli sitten täällä? Täällä oli ainakin maissia ja oliko durraa? Rypsi oli ainakin. Mitäs tää on? Tää on maissia. Noi, otetaan sitä, ne tykkää maissista noi porsaat. Viiään niille ruokaa ja yksi kauha varmaan jokaista. Meillä ei noita perunoita ja sun muita tollasia juurikkaita, niin niitä meillä ei ole vielä. Ja pitääköhän nämä ruuat laittaa tänne? Nyt toivotaan, että meni oikeaan paikkaan. Menihän se. Sinne vaan. Siellä on perusruokaa on. Ja katsotaan vielä mitä muuta siellä oli. Perusruokaa, sit viljoja myös saa sieltä proteiinia. Minä muistan, että meillä on niinku durraa, että sekin kuuluu perusruokaan, niin meillähän on aika hyvin tuli näköjään vähän tuolta läpi toi maissi, mutta no. Laitetaan
tää kauhallinen vielä. Katsotaan, jos saadaan tuosta seinän takaa vielä vähän sen No jäikö sinne enää? Ei sinne tainnut, se otti vissiin kaikki siihen. Tää on ihan... Ei me kyllä vajaita kauhoja, myö ei ajella. Nyt mielestä tossa on toi toinen kasa, tossa ovenpielessä oli jo maissia, niin otetaan sekin siitä sitten nyt tuonne. Meillähän tulee kohta Noin. Nyt siinä on taas melkein täyskauhallinen, niin käydään tää viemässä tonne ja sitten katellaan nuo yksi kauha kumpaakin sitten viljaa ja rypsiä tai jotain sitten. Mie muistaakseni tuolla Piitterilläkin oli jotain rypsin tapasta, vai oliko sillä soijapapua. Mietin, että onko se myynyt niitä, niin me voitais melkein vaikka ostaa ne siltä pois, niin saatais hänelle elukolle. Nyt siellä on melkein 5000 litraa on maissia niillä. En tiedä yhtään kuinka paljon nuo nyt syö. Tää sitten täällä on. Soijapapua. Noniin, se siitä sitten. Noin, se on soijapapua. Toi on muistaakseen durraa. Ja toi on sitten rypsiä. Niin vie nää soijapavut sinne ja sit haetaan yksi kuorma yksi kauha viljaa tuolta. Ja oi. Saadaan sit kaikkea muuta paitsi noita juurikkaita, mutta eiköhän me niitäkin jossain vaiheessa saada. Noin. No sinne. Nyt niillä on proteiinia ja pääruokaa ja sitten otetaan vielä niille sitten viljaa sinne, niin empetti kun joku on lyönyt tollasen portin tohon keskelle niinku keskelle hyvää aukkoa tuohon. Tää oli toivottavasti tää vielä osoittautuu järkeväksi touhuksi tää meikäläisen sikalan hankinta, mutta on meillä nyt jonkun verran otetaan täältä tää ohraa 2600 litraa. Tätä meillä viljaa meillä kyllä riittää niille, että siitä se ei jää kiinni. Tosta jää ehkä tuosta maissista jää kiinni ja sitten jää tuosta no niistä mut Piitterillähän oli muuten sitä maissiakin. Miehän käytiin puimassa se Piitterin peltokin. Pitääkin Piitteriltä vähän kysellä, että mitä maksaisi, jos Teuvo ostaisi sen sadon. Ja sitten joltain kyläläiseltä käydään ostamassa Noin. Nyt niillä on siellä ruokaa kaikkea pikkaseen ja sitten olkeen niiltä puuttuu vielä, mutta ehkä me laitetaan se seuraavaksi, mutta joo,
Minä jatkan tätä hommia ja nähdään ihan hetken kuluttua. No niin, nyt olisi hommat soidettu ja possuja haettiin tosiaan lisää. Nyt meillä on 36 porsasta täällä on noita pikkupossuja ja sitten on isoja possuja ja sitten on teua. Ja sitten joo, niillä on ruoka aika hyvin, niin kuin näette, niin 17, melkein 18 000 litraa ruokaa. Olkiakin on 36 000 litraa. Ne pärjää täällä oikein hyvin ja saavat olla lämpöisessä tai sitten tuolla kylmässä vesisatteessa. Mutta joo, mä ajattelin ruveta tekemään noita omia hommia katsomaan vähän sen, mutta sitten kun tossa sataa, niin minulla ei oikein ole tässä nyt mitään sellaisia omia hommia, niin käydään katsomassa, kuinka tuo Piitteri tuolla pärjää. Ja sanottaa silloin jotain maanmuokkaustakin, mutta saa nyt nähdä, omenaa tulee. Ostettiin muuten, saatiin halvemmalla nuo omenalaatikot, niin saatiin tällaiset erilaiset laatikot nyt sitten meidän omenoille, niin ne tulee nyt vastaisuudessa tuommoisissa boksiloisissa ilmeisesti. Ja vesisadetta pukkaa kesäkuussa ja onkos muuten tänne tullut mitään? Täällähän on yksi lava. Onko vaatteita jo? Oh, 1000 litraa vaatetta. Nehän pitää käydä jossain vaiheessa myymässä ne pois siitä. Ja yksi pelto meillä on niinku valmiina. Nyt ei kyllä Teuvo kattonut yhtään kun tielle tuli. Tässä olisi puitavaa, mutta kun vettä nyt sataa, niin ei tätä kyllä päästä puimaan. Ei sitten millään. Ja täytyy ottaa, varmaan menee huomiseen ennen kuin se kuivuu. Toivon mukaan se nyt sit kuivuu siitä. Mut käydään Piitterillä ja katsotaan, että mikä siellä on tilanne. Ulkoitetaan vähän välillä tätä meidän rutkutinta, kun ei ole tätäkään niinku viime aikoina silleen hirveästi ajeltu, niin ettei jää ihan tyhjän panttina tää vehe olemaan. Kyllä siitä Piitteristä me on pikkasen huolissaan, että nyt en tiedä pitäisikö ottaa yhteyttä siihen tyttäreen ja sitten miettiä, että miten että onko ollut missään tekemisissä. Mietin, että se ilmeisesti ei ole kauhean paljon ollut tekemisissä tytärisänsä kanssa. Ja en ole muuten ikinä edes nähnyt, että minkä näköinen Mirkku se on. Mutta no, oli mikä oli. Nyt Teuvo painelee ohi täältä. Teuvo painaa ohi, Teuvolla on kiire. Siellä on muuten Piitterilläkin puitavaa. Ja voisin melkein, no katsotaan mitä se herra sanoo, mutta ei ainakaan, se on huomenna sitten puitava Piitterillekin. Mutta joo, mennään tänne. Vähän väärä nappula tuossa. Pistetään tonne sateensuojaan tää meidän rakkinen, niin ei ajeta Piitterin noitten niittokoneitten päälle, niin. Ai. Se saa olla siellä sateensuojassa, niin ei sitten mitä siellä oli 2 peltoa, mitkä pitäisi ensin äestää ja sitten kylvää, mutta no voitais ottaa vaikka, että täällä on muuten pirun paljon tavaraa tuolla Piitterillä. Mitähän kaikkea sillä tuolla on? Tuo on maissia. Sitten on jotain
Toi näyttää ihan... En tiedä mitä. No tuo on ainakin rypsiä, se on varma. Nää on kyllä kaikki sellaista, mitä Teuvo saattaisi tarvita possuille. Onkohan tossa sitten vehnää ja tuolla sitten ohraa. Hitto kun en muista, että mitä puitiin. Mut joo, pistetään tää toho parkkiin ja meidän pitäisi käydä äänestämässä se alapelto, se mistä puitiin ne maissit ja sitten se yläpelto, missä oli sitten, oliko siinä nyt vehnää vai mitä siinä oli. Mut mä veikkaan, että mä käyn ensin katsomassa sen yläpellon ja sitten vasta sen alapellon sitten takas tulla. Sittenhän me voidaan samalla katsoa, kun tullaan takaisinpäin, niin taas kylvää sitten eri järjestyksessä, mut joo, käydään nyt mä luulen, että me ei tarvita etupainoa tähän. Enkä me tiedä muuten, että olisiko tuolla Viittarilla edes ollut sitä etupainoa, mut katsotaan kohta, kun on muuten myrskyisen oloinen keli täällä. Katsotaan kohta, kun lähestytään peltoa, että mikä on. Mitä siellä sitten keksitään. Mie en vielä tiedä, mitä niihin peltoihin pitäisi kylvää. Ainakin toiseen meni sokerijuurikasta ja toiseen sitten varmaan menee jotain sellaista viljaa, mistä saisi olkea ilmeisesti. Mut katsotaan nyt, mun pitää vielä soittaa Piitterille sitten ennen kuin aletaan kylvämään, että mitä kumpaa ja sen sellaista, jos hän nyt saa mitään sanotuksi, mutta hemmetin monen sumu täällä rupeaa olemaan täällä vuoristoon mennään, niin eihän täällä enää kohta Teuvo nokkansa pidemmälle. Etenkin jos katsoo taaksepäin, niin se on hemmetin huono tällaisessa mäjessä. Mut joo, nähdään kohta. No voihan Veikkonen sentään. Kahtokee tonne ylös. Onko täällä... Tossa on toi myrsky on suoraan tuossa Piitterin pellon kulmalla. Voi Veikkonen sentään. Se on puuta kaatunut ja... Kato, siitä se on mennyt. Piitterin pellon poikki on mennyt toi trompi. Tuolla se painaa menemään. Ihan hyvä, että ei eilen oo tähän kylvetty. Voihan saakeli sentään. Tää on aivan 1000 päreinä tää pelto. Tässä tää naapurin pelto täällä. Tuo ei onneksi oo Piitterin pelto tuo. Ei tuu ketään. No se täälläkin. Täällä on nurmikkola onnut ja... Onkohan tuolla tapahtunut mitään tuolla Piitterin toisella pellolla? Käydään vilkassa. Sekin on muuten vissiin valmis puitavaksi. Onpa omituisesti. Onko se ollut tässäkin se trompi? On. Se on tästä mennyt tonne päin. Tää ei oo kyllä trompin jälkiä, kun tää taitaa olla ihan Teuvon jälkiä tää kylväessä. Johan nyt on melkoiset markkinat. Siellä se pyörii.
Katsotaanpas vähän se suunta, että minne päin se on niinku menossa. Jos se tuosta kääntyy tonne alaspäin, niin se menee muuten suoraan Peterille päin. Nyt pitää olla nopea. Tää myö voidaan kyllä kylvää tää. Tuolla on joku rakennuskin tuolla pusikossa vapisemassa, mutta kaikkea sitä näkee. Otetaan tuohon ohjaus on päistetä 3. Näytäpä linjat, niin otetaan tuosta kun lyödään laitteet alas ja lähdetään soittelemaan, niin päässä ajetaan keskeltä auki ja sitten ajetaan niinku puolilta toiselle, eikö se ole aika hyvä. Mutta on se luojan lykky, ettei ehitty eilen kylvämään. Piitteri mulle sanoi, että ehitkö eilenkin, että ehitkö tänään kylvämään. Ja Teuvo sanoi, että ei Teuvo ehi. Että Teuvolla on omia hommia ja no onneksi se ehtinyt. Mieti, jos tääkin pelto olisi nyt niinku jo kylvetty, niin se olisi mennyt aivan päin. Aivan turhaa hommaa. Olisi ollut puolet pellosta mennyt tuohon trompin hommiin, niin ei järjen hiventä oo. Vetää tästä joka toinen. Voishan tää olla ehkä parempi jollain muuhun aikaan kuin tälleen vesisatelu. Tulee paha. Tää kuitenkin varmaan saa parempaa niinku ravinnetta tää maasto, kun tää äestetään esiin ja sitten se on kastunutta ja sun muuta ja nyt pitää ottaa Teuvon pikkukulaus pullosta samalla. Ei mitään semmoista juota, vaan ihan vaan vissyä tässä vejellään. Keskellä viikkoa ei pysty mitään muita juomaan. Joo, sinne se rompi painelle. Missä suuntaan se nyt? Kyllä se kääntyy sinne tuonne Piitterille päin. Oi veli, pitääköhän soittaa kohta Piitterille, että karkuu sieltä, että on tulossa rompi. Vai menisikö sittenkin ohi? Mutta voi olla, että osuu tuohon pellolle 47 vielä. Toivottavasti ei, mutta sinnehän me ollaan matkalla seuraavaksi. Mut joo, minä äästelen tätä ja nähdään sitten siellä toisella pellolla ja katsotaan mikä ton trompin tilanne on sitten, että vieläkö se pyörii tuolla. No niin, nyt on toi yläpelto on äästetty ja siitä se on trompi tullut yli tuosta ja tuonne mennyt ja tänne on jäänyt jonkun telttakin mitähän täällä nyt oikein niinku tapahtuu? Voi veikkoset sentään. Otetaanpas tästä saa hyvän kuva Teuvo itselleen sitten perhealbumiin, vaikka Teuvolla perhettä olekaan. No, siinä on vaan pikkasen on varmaan tullut jollain
leiriläisille kiire, kun on ruvennut pyörämyrsky. Aha, anteeksi herra tai rouva. Kumpakohan siellä mahtaa olla? Näyttää rouvas henkilöltä. No, annetaan tietää, että täältä tulee pussikin. Mut se taisi hävitä nyt, se pyörämyrsky taisi sitten pysähtyä tuohon. Se tippui varmaan tuolta rotkosta alas, niin se jäi sitten siihen. Onneksi se oli muuten varmaan aika lailla. Mistä kohtaa se tuli? Tuosta tuli. Niin silloin se olisi mennyt tästä tonne. Ihan luoti suoraan Piitterille päin olisi mennyt, jos olisi jatkanut. Onneksi ei jatkanut. Mut joo, käydään nyt siellä toisella pellolla ja sitten ruvetaan varmaan kylvöä hommia. Ja kohta pitäisi loppua tää vesisajekki, niin sitten päästäis ehkä puintihommiin, mut minä luulen, että mikäs täällä on? Täällä on jonkun sortin. Täällä on jonkun sortin liikennesumma. Teuvo ratkaisee sen silleen, että Teuvo menee kaikista ohi. Siinähän ihmettelette. Teuvo menee työjätte sinne. Mutta joo. Käydään äästämässä tosiaan se toinen pelto, se maissipelto sieltä ja sitten kylvetään nuo Piitterin pellot, mutta Pietajan päättää tämän videon tähän. Tää oli tämmönen, tässä on yhtä sun toista taas tapahtunut, niin jatketaan sitten seuraavassa videossa. Muista ottaa kanavatilaukseen ja muista nyt loppuu vesisajeki. Niin joo, ota kanavatilaukseen ja jaa videoita, tykkää videoista ja muista hypettää ja sitten niin. Ei muuta kuin nähdään taas seuraavassa jaksossa. Se on morjens. PlayStation